Herätys! Nimittäin talviunet on ohi nyt. On uusi vuosi ja uusi vuosi on tuonut mukanaan tietysti uusia grillejä kautta savustimia. Tänään mulla on tässä Mustangin Georgia Offset savustin. Katsotaan vähän, mitä sillä voidaan tehdä, miten se toimii ja mitä se pitää sisällään. Lähdetään liikkeelle täältä lämmönjakohuoneesta eli tulipesästä. Ja tässä voidaan nyt käyttää puuta tai hiiltä sitten polttoaineena. Valmiin hiilokset päälle, kun asennetaan ritilät. Saadaan myöskin suora grillausmahdollisuus tähän. Täältä sivusta löytyy ilmanottoaukko, mitä säätämällä säädetään vetoa pöntössä. Ja täältä luukusta saadaan myöskin tyhjennettyä toi tuhkakaukolla kätevästi. Tulipesä kansi itessään toimii myös lämpö- kautta keittolevynä kiinni ollessaan. Ja yksinkertaisuudessahan tämä toimii niin, että täältä tulipesästä johdetaan kuuma savu tuolta tänne isompaa tilaa, missä tapahtuu sitten savustaminen kautta epäsuora grillaaminen. Huomioarvoisia asioita tässä grillissä on muun muassa lämpömittarille oma paikka. Ei tarvitse laittaa tiivisteen välistä, jolloin savu saattaa päästä karkuun. Moottorivartaalle löytyy mesta tuolta. Savupiippu on asennettu siten, että savu joutuu tekemään ylimääräisen lenkin pöntössä ennen kuin se pääsee ulos. Rasva-astia, tarpeeksi kookas, helppo tyhjentää. Suojapelti, eli tulipesästä ei pääse liekki suoraan tänne isommalle puolelle, jolloin tuote saattaa palaa. Lisäksi täällä on kannessa kaksi lämpömittaria kahdella eri kohtaa ja oikealla korkeudella siellä, missä grillattava tuote on. Kaiken kaikkiaan erittäin tukeva, laadukas, pätevä oloinen peli. Mä lähden heittämään tän tulille ja miettimään, mitä me aletaan grillaa. Moi!